Keski-Suomeen on tullut ihan talviset kelit ja täällä on kuljetus A-lehden komea Volvon yhdistelmä hakemassa tukkia Vilppulan sahalle. Ja täällä on Kanasen Jari autolla matkassa. Terve, mitä kuuluu? Morjesta, ihan hyvää kuuluu. Minkämoista puunaa joku on kelit valkoiset? Nyt on oikeinkin on hyvät kelit. Ei voi kyllä moittia ollenkaan. Näitä on vähän odotettukin tätä keliä. Niin, että loppuu se rännän lentäminen. Niin, ja vähän jäätyy tiet ja ei tarvi ihan ravassa taistelua. Ja sä oot tosiaan ajanut puuta jo kauemman aikaa. No joo, mä oon tässä lähellä ollut nytten loppukesästä ja aikaisemmin oli ajanperä Harjulla. Olin 3 vuotta töissä, siinä tuli ajettua monenmoista puuta ja risua. Ja siinä on ollut monemmilla kovilla yrittäjillä niin kova sopisi, että niin. Kyllä, siinä kyllä on legendaariset puusiirtofirmat, on A-lehti ja ojanperä, että niin on, Keski-Suomen voimaa. On joo, kyllä. Mitäs sen verran kumminkin on liukasta, että tossa niin taiteltiin sun Volvon vetäville metsätyön maahan tuomat ja myymät norjalaiset trykkin ketjut, niin minkämoista on tuo ketjusulkeinen puutavarautoilijalla, kun katsoja aika harva sen tietää, niin montako kertaa talves? No, monta kertaa. Tämä riippuu paikoista ja keleistä, ne määrittää paljon, mutta kyllä sitä tulee useamman kerran talvessa laitettu. Mutta siinä kohtaa kumminkin, niin ennemmin käyttää vähän aikaa ja tuskailee nuo ketjut alle, kun lähtee riskillä liukastelemaan. Joo, se on pieni vaiva laittaa se ketju siinä, kun on vielä vehkeetun tiellä, kun se, että lähtisi kokeilemaan ja sitten liukastelisi ja olisi mäessä kiinni. Joo, tai sitten jonkun auton päällä. Kyllä, kyllä. Teillä on ollut viime talve jo oli nuo metsätyön uuden mallin paripyöräketjut, niin pitääks ne? No, mitä itsellä on kokemuksia, niin ei voi kyllä moittia, että on kyllä ihan huiput ketjut käyttää. Ja niillä on kumminkin vedetty menee jo 7-6 massoilla viime talvia, nyt jo pätkä, niin onks kestänyt? On joo, että ei ole ollut kyllä mitään rallatellut menemään vaan. Ja kyllä kun tuossa äsken katso, kun sä vedit noin alle, niin kyllä ammattimies vaan, niin kädet käy ja jalka liikkuu, että niin siinä olisi amatöörillä niin sormi suus, että millai, kun lähti noita rakentelemaan alle, että niin se on oma taiteenlaji toikin. No joo, se on ja tyyliä on monia, että varmaan joku saa nopeamminkin kuin minä laitettua, mutta mulla on oma tyyli, mitä mä sen laitan ja mä oon todennut, että silleen mä saa ilman isompia ongelmia. Niin. Joo, vaikka puuautojen aikataulut on melkein niin kuin sekunnilleen laitettu, mutta ei se ketjujen laitto aivan nyt formulavarikkohommaa tarvii olla. No että ei joo. Että se nyt on minun näkemyksen mukaan ainakin yksi sama, että meneekö sinne minuutti kauemmin vai vähemmän. Että ja tulee kireille ja kunnolla niin, kiinni. Niinpä, että ne pysyy kiinni, että ne ei lähde mäessä pois sitten. Justi, ei mitään hei, niin ennen kuin ilta pimenee, niin lyö ledivaloa päälle ja lähde heittämään kohti Vilppulaa kuormaa. Niin joo, hyvä. Ei mitään, ei muuta kuin hyvää talven jatkut vaan kaikille.